Parasta tässä ryhmässä on ollut, että minulla on hyvä mieli ja voimavarat ovat kasvaneet ja tasapaino parantunut. Voimaa ja tasapainoa tarvitaan lähes kaikissa arkisissa asioissa, kuten tuolilta nousussa ja kävelemisessä. Ikäihmiselle voima- ja tasapainoharjoittelu on erityisen tärkeää, jotta pysytään liikkumis- ja toimintakykyisinä. Vahvat jalat vähentävät kaatumisia ja parempi tasapaino rohkaisee liikkumaan myös ulkona. Sen lisäksi harjoittelu kohentaa myös mielialaa. Kyllä hyvin huomaa, kun tää voimia tulee lisää ja apua. Esimerkiksi tuo jalkapressi, niin alkuun se oli 60 kiloa ja tänään nousi jo 100 kiloa. Ja totta kai se sosiaalinen puoli on tärkeässä roolissa. Meillä on ryhmissä erittäin ahkeria harjoittelijoita, mutta aika usein käy niin, että mä joudun hakemaan harjoittelijat tuolta pukuhuoneesta. Siellä on niin hyvät keskustelut ja tarinat käynnissä. Ja täällähän on kyllä ilo ylimmillään. Täällä juttu lentää ja samalla tehdään kovasti töitä. Kuntosaliharjoittelu on tehokkain harjoitusmuoto lihasmassan ja voiman ylläpitämiseksi ja kasvattamiseksi, myös ikääntyvillä. Se ikä ei ole este harjoittelun aloittamiselle. Parhaat hyödyt harjoittelusta saadaan, kun harjoittelu on säännöllistä ja nousujohteista. Kuntosalilla olisi hyvä käydä 2 viikossa ja painottaa harjoittelussa erityisesti jalkoja vahvistavia liikkeitä ja valita riittävän suuret vastukset. Sitten tähän kuntosaliharjoittelun yhteyteen olisi hyvä lisätä muutama tasapainoharjoittelu. Ryhmässä tulee niin kuin tehtyä, jos on vain yksi, niin helpolla ei tule lähdettyä. Mä tykkään kuntoilla ennemmin kuin olla jossain voimisteluryhmässä. Se vaikuttaa ihan ajatteluun ja mieleen. Kyllä se huomaa, että harjoittelu vaikuttaa ikäihmisiin kokonaisvaltaisen positiivisesti. Mieliala kohenee, tulee sellaisia pystyvyyden kokemuksia, kun huomaa, että esimerkiksi jalkaprässissä nostaa isompia painoja. Sen huomaa sitten ihan arkisissa toiminnoissa, kun pääsee sieltä tuolilta helpommin ylös, kävely sujuvoittuu, uskaltaa lähteä tapaamaan ystäviä. Mähän loukkasin 13 vuotta sitten vasemman jalan. Mä oon joutunut kulkea aina toinen jalka edellä rappuja, mutta nyt se on niin kuin jostain syystä auttanut, että nyt pystyy niin kuin kävelemään normaalisti. Iäkkään liikkumiskyvyn heikentymisen huomaa esimerkiksi siitä, että tuolilta nousu vaikeutuu, rappusissa liikkuminen tuottaa hankaluuksia, kävely hidastuu, liikkuminen tuntuu epävarmalta ja ulkoilu vähentyy. Jos huomaat näitä merkkejä, niin tule mukaan liikkumaan.